Hei, Jimi, nyt ei mene ja Fanni. Mitä? Tänne. Ei nyt mennä, kato, me ei haluta ongelmia. Joo. Saanko me Haakaniemen? Miksi me... Maassa on ainakin mennä Haakaniemen torniin. Oh. Tuossa menee maan. Ja vielä mörkö. Hei, älkää menkö liian lähelle. Miksi? Miksi ne on mustia? Joo, kato, me ei haluta noitten kyytiin. Mitä? Oh. Hyvää Oh. päivää. Nyt hiljaa, annetaan poliisin tehdä työ. Saaks mennä? Poliisi tekee mitä poliisin täytyy tehdä. You see these bushes? Fanni, sinne ei mennä. Mä oon tässä hiekkaa. Tänne päin nyt. Einari, Mä oon tässä. sä tulet tänne näin, et sun poliisi vie sua. Ei ne vie, älä. Mä oon tässä. Oh god. Oh my god. Nyt tulkaa. Mitä vittu? Mä oon parhaimmat kuvat. Mä oon tässä. Nyt! Jos mä Oh. sanon teille, tässä on tilanne päällä, ei nyt ruveta. Oh my god. Holy shit. Oh. Oh. Joo, ei oo mitään, nyt ei oo mitään hätää. Niinku hyi saatana. Ne on jo jotain heittänyt mihinkään. Terve. Jatketaan matkaa. Lähtee, niin me noudatetaan poliisin käskyä. Käskytetään me tuonne autoon. Mä olin edellisen kerran jo tuolla ja tein silloinkin ihan sen mitä poliisi käski.